lähdetään treenaamaan selkä ja kädet kuntokeskus Sykeksille. Se on siinä. Katsotaanpas täältä nämä meikän sosmediat. Eli Instagramista löytyy Natural Tukedukem. Sitten löytyy toinen tili valokuvaukseen keskittynyt Pototuukka. Sitten on Facebookissa on oma tämmönen fansivusto. Vähän hiljaisempi on ollut nyt, mutta tulee tänne koko ajan tavaraa. Body Athlete Coach Tuukka Heikkinen. Seuraalkahan näet. Yksi kova sarja tulee per liike. Ja siihen sitten tulee vähän tuommoista pumppia. Pikku lämmittelyt tuossa ja sitten kunnon sarjoja tekemään. Eka liike on tämmönen tuettu soutu. Ton näköinen härveli. Toinen liike on tässä skottihabaa väärinpäin. Yks kunnon lämppäri ja sitten pakko toistoilla yksi sarja. Everything's going like a mind.
Tuostapa sitten vähän painoa lisää ja kunnon sarja. Pakko toistut päälle. Tässä tulee taljoilla supersetti. Alataljaa etukenossa ja ylätalja sitten menee silleen kanssa, että nojaan kunnolla eteenpäin. Tätä lämmittelyä.
Sepä oli se treeni siinä. Eli tosiaan pääliikkeenä oli tuommoinen soutu laite ja sitten käsille skottia väärinpäin ja ranskalaista punnerrustangolla vähän omana variaationa. Siihen sitten tein noita kaljoja tuommoisen volyymi supersarjasetin ja sitten taljapunnerrusta ja kässäri hauiskääntöjen kanssa volyymipuolen supersarjat. Ja tässä tosiaan nyt vietetään tämmöstä kisojen väliajan treenikautta ja kunto on aika siisti, 75 kiloa suunnilleen aamupaino ja treenit etenee niin kuin pitää ja katsotaan nyt tässä, että mitä saadaan aikaa. Treenin päälle sitten hyvää ruokaa. Riisit ja sielläpä on kanat. Aika hyvän näköistä. Salad.